No moro. Tämä olisi tämmöinen jatkovideo siihen semmoiseen pitkään videoon, mikä käsitteli noita perussuureiden mittaamisia, eli resistanssia, jännitettä ja virtaa. No sitten siinä tässä kirjan kappaleessa on myöskin sitten siinä aika paljon muuta mitattavaa sitten siinä, ja mitä niillä mittareilla pystyy sitten tekemään. No sitten siinä oli näin, että sähköasennuksissa, kun siellä on, mikä on tälläkin videokanavalla ehkä se pääpointti ollut, niin siellä on se juttu, että on ollut tämä näköinen laite tässä, toi jännitteen koestin tai piippari, kumpi vaan haluaa käyttää siellä, mitä vaan tuolla. Niin ehkäpä se siinä, että joku on sitten sähköasennustöissä, niin ja kuten puhuttiinkin jo, niin ei ole ehkä hirveän yleistä, että joku asentaja mittaa työmaalla jotakin ohmea jostakin. Se voi kyllä joskus olla, vaikkapa joku lattialämmityskaapelin resistanssi tai joku muu tämmöinen mittailla siellä, mutta käytännössä se on aina näin, että mittaillaan sitten siellä, että onko joku jännite päällä vai ei. Niin kuin 0 tai 230, 0 tai 400 on näin siellä. Ja se on just toi, että toi jännitteen koestin on näin. Kyllähän yleismittarikin siihen niin kuin käy, mutta jännitteen koestin on semmoinen ehkäpä luettavin siihen. Ja sitten siinä on näin, että mäkin tuosta on jännitteen koestin, mikä mulla on tässä, niin jos tämä ottaisi tästä irti ja laittaisi ne mittapäät tässä yhteen, niin se piippaisi. Se kertoisi meille sen, että onko niin kuin sitten se johto tästä tuohon toiseen ensinnäkin ehjä, no joo, kun se on, ja pystyy katsomaan, että miten joku kytkin toimii, onko joku johdin niin kuin poikki vai ei, on näin. Et se on tämmöistä vähän niin kuin suurpiirteisempää hommaa, että siellä niin kuin sähköasennuspuolella se juttu. No, sitten näissä jännitteen koestimissa, tuossa näkyy hieman huonosti, mutta tuossa on painike ja tässä on painike, niin mittaamalla jännitettä oikealla tavalla pistorasiasta, joka on vikavirtasuoja kytkimellä suojattu, niin sillä saa selville sit, että toimiiko se vikavirtasuoja ylipäänsä, että laukeako se. Mutta tämän päivän asennukset edellyttää sen, että se asennettu pistorasia tuolla näin tossa ja tossa vaiheja nolla, täällä on maa, niin siitä tulee mittaustuloksia vähän enemmän. Sen vikavirtasuojakytkimen sen laukaisuvirta ja aika tarvitsee tietää, tai toimintavirta, toiminta-aika on näin, sekä sitten siellä oikoslukuvirtaa mittaillaan. Nämä ei näytä yhtään mitään. Tämmöinen näyttää sen, että onko täällä 230 vai ei. Ja näyttää vielä kyllä pyörimissuunnankin, mutta siihenkin käyttäisin kyllä käyttöönottomittaria ehkä enemmän. Ja myöskin toi 400 volttia, mikä siellä oli pääjännite. Sä mittaat kahden vaiheen välillä. L1, L2 näyttää 400, jos asennus on kunnossa. No tässä sitten on mitattu tuolla jostakin pistorasiasta sitten täällä näin, että 230 on tossa mitattu näin. Ja tää kolmio, mikä tässä näyttää, että se jännite on sitten siellä kosketeltaessa olisi sitten siellä käyttäjälle hengenvaarallinen, että ei saa koskea sitten tuolla, ja AC-tä tuossa mittaillaan sitten siellä. Ja sitten siellä koulumaailmassa niin näitä ei saa mittailla itsenäisesti, jos ei ole sähköllä ammattihenkilö, koska se kysymys on 230 jännitteestä. On näin, siinä pitää olla sitten siinä sitten sähköllä opettaja sitten siinä vieressä huolehtimassa, että se mittaus tehdään oikein sekä turvallisesti. No, sitten siellä on näin, että on olemassa semmoisia vanhanaikaisia vaihekynä, mikä on semmoisen pieni ruuvimeisseli, näin, ja siellä sisällä on semmoinen pieni hohtolamppu. Eli periaatteessa näin, että laittamalla sen, siis ruuvimeisselin sen, niin kuin se metalliosa, se missä on se taltta tai risti, se pistorasia, se missä on vaihe,
ja koskettaa sitä ruuvarin päätä samaan aikaan. Siellä syttyy semmoinen pikku lamppu. Niiden käyttö ei ole sallittua, eikä ole sähköturvallisia. No, nimittäin mullakin on semmoinen video, missä mä teen sen mittauksen. Se oli ihan toimiva laite. Ja mä vieläpä mittasin, että miten paljon siitä menee virtaa sen käyttäjän läpitte. No siitä meni joku 0,1 milliampeeri. Mutta jos sitä on käytetty tavallisena ruuvarina, ja sitten siellä se itse etuvastus tai joku siellä hajoaa, että se on suoraan yhteydessä pistorasian vaihe sen käyttäjän sormeen ja koskettaa sitten samaan aikaan maadotusta, niin sitten siinä voi tulla sitten sähköisku, tai tuleekin sähköisku, ja sitten siinä on sähkötavaturman vaara, on näin. Että sen takia niiden käyttö ei ole sallittua, käyttäkää näitä tuolla. Noin, sitten tuossa näin, eli oskilloskooppi, se näyttää tässä semmoisena pysäytyskuvana tässä periaatteessa sitten näin, että jonkun mitatun tämmöisen signaalin sen kuvana, ajan funktiona, ylös on jännite, tänne on aika, niin oskilloskooppien käyttö on elektroniikassa, jossakin elektroniikan vianhaut tai kalibroinnit, äänentoistolaitteet, näiden käyttö ei sovellu sähköasennuksien mittaamiseen millään tavalla. Ei ole niin kuin lainkaan tehty semmoisiin. Että tossakin näin, että mä olen tässä tehnyt näin, että mulla on tossa 5 volttia per ruutu. Tästä mennään näin, että 5 volttia tonne ja vähän vielä ylöspäin, niin huippuarvoltaan 9 volttia oleva sinijännite on tossa. Ja sitten tässä on näin, että mä olen sen tämän muodostanut tähän tuolla funktiogeneraattorilla, on näin 50 Hz taajuus, vähän yli on tuossa täällä. No vieläpä sitten siinä, että jotkut mittarit tuolla voi vielä näiden muiden suureiden lisäksi näyttää kaiken näköisiä muita mittaustuloksia. Ainakin semmoinen monessa on, että voi mitata lämpötilaa. Että siihen mittajohtimien päähän laitetaan semmoinen pieni adapteri, missä on semmoinen niinku päällystetty pikku rautalanka, minkä päässä on semmoinen niinku, vähän niin kuin juotos semmoinen pieni. Niin se on lämpötilaanturi, mikä sitten siellä kertoo meille, että miten kovassa lämpötilassa sitten se pää siellä sitten on. No sitten näin, että joskus on vaikkapa transistorien toimintaa, semmoisia voidaan siellä kertoa sitten siellä. Mikroampeerivirtoja on täällä. Joskus sitten siellä tarvitaan. Joissakin niissä voi olla joku jopa lämpökamera. On näin. Tästäkin oli oma video jo, että voidaan sitten mittailla. Tai niitä mittaustuloksia voidaan siirtää siis puhelimeen jollakin tavalla. Bluetoothin avulla tai mennä pilvipalveluihin automaattisesti. On näin sitten siellä. Jopa induktanssia pystyy sitten siellä mittailemaan sitten jonkun komponenttien. Näin. Taajuudet ja kapasitanssit sumot käytiinkin läpi sitten siellä jo aikaisemmassa videossa. Ja tässäkin oli se pointti, että jos haluaa sitten näin, että kannattaa laittaa siihen laatuun ja turvallisuuteen rahaa, ja sitten siellä, että suosii vaikkapa sähköalan kauppaa, että ei välttämättä mene sitten sieltä nimeltä mainitsemattomat nettikaupat tuolla tuo tavaraan tänne Pohjolaan siellä tonnikaupalla päivässä. Näin. Sitten tuosta nämä pois. Ja no sitten tässä muutama tämmöinen pointti. Eli jos se mittari nyt on niinku uusi ja tuttu mittari, niin sitten ne ongelmat pikkuhiljaa vähenee siinä mittauksissa. Eli siis lyhyesti, että parhaiten onnistuu mittaamaan, että on joku tuttu ja sama mittari, mikä niinku sun mielestä toimii. Että on joskus opiskellut kaikki sen saman mittarin toiminnat siellä, että siinä on se näin, että joku tämmöinen, että se helpoin juttu, että vaikka sitten toi resistanssimittaus, mikä se sitten oli, niin aika harvoin siinä on sitten ehkä mitään vikaa sitten siellä on näin.
Että se mikä se oli se pointti, että se virran mittaus tilanteessa, se voi olla, että siellä voi olla monta eri juttu, mikä voi olla. Ja aloitteleva sähköalan opiskelija, jokainen polttaa se mittari sulakkeen vähintään kerran sitten siellä. Sitten siellä opettajalla on semmoinen niin kuin ämpäri, semmoisia varasulakkeita sitten siellä. Ja kansi opetella se vaihtamaan sulake sitten siellä, näin kunnes saadaan sitten se oikein. Ja sulake pitäisi olla samanlainen, ei saa laittaa isompaa. Isommalla viralla toimii sulakkeet missään nimessä sinne. Silloin voi tulla ongelmia sitten siinä. Näin. Ja sitten tuossa, että jos mittaa sitten yleismittarilla jotakin ihan tolkuttomia jännitearvoja, niin ei sekään ei ole niinku idea, vaan mittailette siellä 0-30 volttia sitten niitä, ja opettajan ohjeistuksella sitten niitä isompia jännitteitä sitten siellä työsaleissanne. No sitten tästä, että siinä se toinen kirja, sähköasennusharjoitukset ja kolmivaihetekniikka, niin siellä on sitten tästä hommasta nyt enemmän. Eli käyttöottomittauksista on vaan tästä tämmöinen pikku pointti, mitä ne tarkoittaa tuossa, että nämäkin tarvitsee sen oman mittarinsa, asennustesterin käyttöottomittauksen, mikä sitten on siellä se nimi. Ja sitten siinä, että jos jonnekin on tehty joku uusi sähköasennus, no, tai miksei vanhaakin mittailla, mutta jos se uusi, se pitää ottaa käyttöön tällä. Ja tällä mittari sitten tulee selville se, että ne on kytketty oikein, ja ne on turvallisia käyttää, ja se homma toimii, oikosulkuvirrat ovat riittäviä, ja vikavertaisuuskytkimet toimii, ja on riittävä eristysresistanssi ja niin poispäin tuolla. Ja sitten tässä oli semmoinen pointti, että käyttöottomittari, sekin on nyt sitten sähköalan ammattihenkilöille tuossa, koska sitten mittaustapahtumasta voi tulla sähköisku. Tämä mittari tuottaa mittajännitteisiin maksimissaan 1000 voltin jännitteen, niin sitten pitää tietää vähän, mitä niin kuin tekee. Sama juttu. Ja sehän lähti nyt näin tässä, että jos tehdään jonnekin niin kuin asennus, niin eli aistivarren tarkastut, se on jännitteitä mittaus, ei ole sähkö päällä, että onko se tehty kunnolla, hyvin asennustapoja noudattaen, standardit, näin siellä noudatetaan niitä turvallisesti. No, sitten kun asennus on valmis, suojajohtimen jatkuvuus, näistä kaikista muuten oli omat videonsa siellä olemassa, en tässä käy enempää niitä läpi. Tämä pointti oli se suojajohtimen jatkuvuus, että onko se maalitusjohto, se kevijohto, että meneekö se perille alusta loppuun. Se voi näyttää, että ne olisi jokainen liitos siellä on tehty, mutta se ainoastaan selviää mittaamalla. Näin. Sitten eristysresistanssi, eli onko maalitusjohto, eli onko tämä tässä näin, onko tämä suojajohtimien siellä se homma, että onko se erillään niissä virtajohtimista, eli vaiheen nollajohtimista. Jos nämä tässä on todettu, sitten jännitteelliset mittaukset, niin on vikavertaisuuskytkimen toiminta-aika ja toimintavirta, että onko se niin kuin sitten siinä kunnossa ne asiat riittävän nopeasti oikealla virralla tehty näin. Sitten tuossa oikoslukuvirtaa, onko se riittävä, se riippuisi monesta asiasta siinä. Voitte katsoa näistä omat videon siellä oli. Sekä pyörimissuunta liittyy kolmen vaihejärjestelmään, että onko L1, L2, L3 sitten oikea tuossa. Ja kuten sitten tässä nyt kerrottu, niin just tämä mittari käy ainoastaan niin kuin näihin. Että tällä mittarilla ei pysty mittaamaan mitään pikkukomponenttien jotakin vastuksia, ei ole mitenkään semmoinen kysymys, ei voi tehdä, eikä myöskään niin kuin toisinpäin. Yleismittarilla ei pysty mittaamaan näitä, näin. Sitten tässä tämmöinen vielä, että tässä on tämmöinen taulukko, että yleismittari, mikä sen tarkoitus on, niin kuin tälle yleisesti ottaen, että mitä sä mittaat tuolla, tavallisia jännitteitä, virtoja, resistanssi, jatkuvuutta, tämmöisiä tuolla on näin. Sitten jännitteen koestin niin kuin suurpiirteisesti, että onko joku sähkö päällä vai ei jossakin kohteessa, pistorasiassa. Ei se koskaan ole mikään muu kuin 0 tai 2,30. Jos se on joku muu, niin siellä on joku vika, mikä taas on toinen asia, mutta sitten tuossa oskilloskooppi, eli skooppi lempinimeltään, signaalien, eli pienten jännitteiden tutkiminen, niiden jännitemuotoja,
mitä niitä muotoja sitten siellä on, sahalaita-aaltoa, kolmioaaltoa, kanttiaaltoa ja niin poispäin, eri taajuuksilla, näin, ei sovellu millään muotoon sitten taas näiden 20-30 juttuihin, ja käyttöottomittari, asennustesteri, eli onko sähköasennukset tehty oikein, että ne toimii turvallisesti, ja se mittari oli sitten vain ainoastaan tuolle sähköalaammattihenkilölle. Niin kuin periaatteessa tämäkin tässä, että kyllä tälläkin pystyy mittaamaan, että onko sitten siinä se niin kuin johtavuus kunnossa. Okei. Okay.